Heti tippuu niinku 10 sekunnin aikana. Mistä on paljon? No, 1,2. Yes, supis! Mitä? Mitä? Istua. Paljon. Aina Oho, se onkin noin viseistä. Onks vielä? Meidän on rennuksi istua. Mä tein sen varten Se on ainakin ämnäkin istua. Ainakin vielä hetken, mutta sitten jos Lauri ottaa sen. No itse. Ai mikä, mitä sä oot palaa? Okei, let's go. Mistä sä nyt otat sitä muuta pois? Mä otan sen sun pois. Minkä? Seisalta ja anna. Ei, istualta. Ei mulla on nautti Green Cherry, mä todellakin otan manuutta Joo, seisaalta ja anna. Anna saapua. En mä oo tehnyt vielä. Hei, mulla on 20 täällä.